Tervetuloa Pala 727. Tänään me pelataan FTVn tällä hienolla serverillä. Mä teen tänne videoa ja no. Ai mä just olin sanomassa juttuja, mutta siis mä oon hankkimassa tänne tuperankkia. Ja mä saan tuperankin kun mä katsoin FTVstä se yhden videon, niin ajattelin, joo, ehkä jopa kannattaisi tehdä, että saisin tuperankin. Ja minähän haluan tuperankin, koska miksipäs ei. Mutta silti. Mä toivon, että mä saan tuperankin, mutta se on vaan siitä kiinni, että mitähän tapahtuu. Oishan se kiva saada. Niin kuin mä ajattelin saadakin. Niin kuin mä saan. Koska minä aion saada senkin. Kun mä muistaakseni. Koska mä oon tilannut FTVn kanavan, niin mä katsoin sieltä hienon jutun. Tarvitsen tuholuvan pelaajalta Tiikeri 247. En minä mitään tuhota halua. Mä oon ystävänä. Enkä mikään tuhokaveri. Sentään mun ei tarvitse. Tästä ei tuu mitenkään pitkä video, koska ainakin heti kun tää video on julkissa, niin ajattelin saada ainakin sen yhden jutun. Ja se on se vitu YouTuberan. Tai tuperankki, no. Tykkään se on YouTuberankiksi. Ja se on tuperankki. Ja se on jotenkin aika hieno ei mitenkään hullumpi ja no. Mä pyydän tää on audion nimen, mutta pyydän siltä, että saanko minä sen tuperankin. Mulla on 9 tilaajaa. Mikäs mun nimi olikaan? Master Gamer kuittaa ja toivottavasti annatte mulle tuperankin. Kiitos.